on saanut tehdä unelmahommaa ministerinä yritysten kanssa, yritysten menestyksen eteen, ja nyt vaan niin kuin, tavallaan kentän puolisko vaihtuu, mutta työ jatkuu sellaisena. Ja tämä on hieno talo, täällä on paljon osaamista, osaavia ihmisiä ja itselle paljon myöskin uuden opiskelua. Kaksi sanoisin, että ensinnäkin tämä yleinen taloudellinen tilanne on muuttunut ja tarvitaan niin kuin se on yhteinen näkemys, että miten me saadaan tämä käänne tehtyä, että meidän yritykset uudistuu ja menestyy ja kansainvälistyy, koska vain sitä kautta meillä tulee hyvinvointia. Toinen puoli on se, että yhteistyö niin kuin ensiksi niin kuin täällä EK:n niin kuin toimiston sisällä, mutta sitten EK:n ja jäsenliittojen kesken, että näen, että on hyvin tärkeää, että muodostuu sellainen yhteinen elinkeinoelämän ääni, ymmärrettävä ääni, että Suomi elää yritysten menestyksestä. Siitä huolimatta, että tässä taloudessa on näin paljon haasteita, niin meidän pitää olla positiivisia. Meidän pitää uskoa, että kun tehdään oikeita asioita, niin yritykset niin kuin menestyy. Eli niin kuin innostavia ja keskustelevia. Ja kyllä me sitten olen myöskin varmasti tuloksia hakeva ja niitä meiltä niin kuin odotetaan.